vaan munkin puolesta niin kaikille. Tässä käydään lävitse näitä jenkkijuttuja, kun tähän vuonna ei hirveästi Suomessa tapahtunut. Niin. Tässä on me Jaskan kanssa oltiin 3 viikkoa. Toukokuussa jenkeissä ja mulla on nyt vähän tästä meidän materiaalista ja sitten Jaska on trailan seteistä, eli sitä teoriaa sitten ennen setitse syntyy. Mutta käydään tässä kannan lävitse vähän, mitä me siellä nähtiin. Eli vähän taustaa sille jutulle. Eli minähän olin siellä 2017 ja silloin me kasvatettiin siellä paikallisten kanssa, mutta nyt meillä oli ideana se, että me lähdetään ihan keskenämme suomalaisesta autokunnasta sinne, että näitä paikallisten meidän kannalta ongelma on se, että heille se tornado on se ainoa. Ja suomalaiset tämä salamoinnista, pilvimuodosta, kaikkeista mahdollista muusta ukkoseen liittyvästä, niin sitten kun me ollaan siellä keskenämme, niin me pystytään sitten yösalamoita kuvailemaan niin kaikkien muunkin kesken. Ja lennot otettiin 1,5 vuotta aikaisemmin, saatiin hyvin halvalla 400 Helsinki Austin. Ja ennen kuin lähtee jenkkeihin, niin noin estää luvat, kansainvälinen ajokortti. Ja passissa kannattaa muistaa se 6 kuukauden sääntö, että sinne ei kannata lähteä semmoisella passilla, joka vanhenee kovin nopeita liikkeelle. Vuokra-auto oli 18 päivää Alamolta, maksoi noin 600 €. Meillä oli kaski Toyota Camry ja käytiin vaihtamassa tämän puolenvälin jälkeen. Se ensimmäinen, kun sitten tahdossa oli USP, latausliite, mutta muuten nämä autot toimivat hyvin. Oli jotain 8 litraa 100 Nolla oma vastuu. Ja kun bensa maksaa sen 60 senttiä litralta, niin se oli kuitenkin hyvin halpaa. Nämä majoitukset katsottiin aina sillä, että otetaan tilanteen mukaan, missä ikinä ollaankin, niin otetaan joku motelli sitä läheltä. Ja ne majoitukset meni ihan hyvin, että ei ollut mitään ongelmia. Yhdessä aikaa oli torakkaudessa ihan sitten majoitama, mutta muuten meni ihan hyvin. Ei valitettavaa niillä hinnalla, jos puhutaan 30-50 € hyvä olevasta majoituksesta. Ja sitten mitä meillä oli tuohon alkuun liittyen suunnitelmaan, että kun siellä on näitä high-risk-päiviä tai kovempia päiviä, niin meille myös riittää se vähän lainausmerkeisen heikompi ukkonen. Eli me voidaan välttää niitä pahimpia ruuhkapaikkoja, mitä siellä on, ja otetaan setit, mitä kuitenkin on meidän mittakaavassa kovempia settejä. Ja itse asiassa se parissa tapauksessa osoittautui melkein paremmaksi vaihtoehdoksi kuin se itse pääse. Palataan siihen tuossa vähän millaisemmin. Miten kävi sitten vähän taustaa, niin me ajettiin sitten siinä Camrylla 13 000 kilometriä yhdessä, 18 päivää. Eli hyvin moni päivä oli semmoinen, että aamulla 9 lähdettiin motellilta, joskus yöllä 1-2 aikaa tultiin johonkin motellille jossain päin. Ja kansanpäiviä oli kyllä Jarskankin mittakaavassa tosi paljon, että lupapäivä taisi olla se 3. Ja sen loppuaikana niin meillä oli tosi paljon peräkkäisiä kasvatuspäiviä, sekä hyviä, erinomaisia, ja kun vertaa Suomeen, niin ei ollut yhtään suomisettiä. Minä päivänä, että silloin varmaan voi sanoa, että oli ihan hyvä kasvatus. Sekin yksi päivä, mitä me kanssa siis kasvatettiin jossain 10-15 asteessa, oli tosi kylmä purkaus, niin kyllä sielläkin ihan hieno livenäkin. Mitä nyt jenkeissä aina niin kuin oletus on, että sä kuvaat siellä ihan hirvittävän hienoja supereita kirkkaalta taivaalta ja mahdottoman hienoja pilvimuotoja, mutta meillä oli tosi itse asiassa aika vähän näitä supereita, eli ne muuttui ne setit tosi usein, kun ne alkoi supereina, niin tosi nopeita lineaarisiksi järjestelmiksi, isommiksi MCS-iksi, ja niistä tuli hirveästi vettä ja liikennopeus oli tosi kova. Eli näitä siellä oli tosi paljon. Ja sitten kun ei pahoja missejä, siinä ei nyt puhuta naisista, vaan siis siellä puhutaan niin kuin, että miten ajatellaan, että tehtiinkö me jotain, mitä oltaisiin voinut tehdä toisin. Niin, mun mielestä tuo Magnum ei ollut mikään missi, kun tämän jonkun halusin sen laittaa. Että jos jotain haluaa tiettyä, niin me oltiin 30 kilometrin päässä siitä tornadosta, mikä oli tämän paras. Normaali olosuhteessa me oltaisiin nähty se, mutta silloin niin kuin vaan autere sinä päivänä. Niin, ei me nähty edes 5 kilometrin päähän, mutta sittenkin tulee, sitä ei tule tuossa myöhemmin. Mutta toki voi, mun mielestä tuo voi vetää ihan raksin päälle, että henkilökohtaisesti niin en voi jälkeenpäin miettinyt yhtään mitä voitaisiin tulla toisin. Mulle henkilökohtaisesti mä nähtiin siellä ihan riittävästi. Lähdetään sitten jo käymään niitä lävitse. Elikkä mä oon ottanut tänne päiviä, ja tässä on aina SPC-sivutaltu kartta. Eli sitä tulkitaan sillä tavalla, että täällä on aina kuinka vuodelle tämä kartta ei ole tuttu.
Eli joku ei tiedä, mitä tämä tarkoittaa. Eli heidän paikallinen säännöstyslaitos antaa aina siellä riskejä tornadoille, ukkosille ja muille. Ja tällä versio on aina se konvektiivinen sää, eli mikä on niinku ukkosen mahdollisuus missäkin. Täällä on esimerkiksi merkattuna marginaalinen alue, ja täällä on merkattu sitten kovempia alueita. Ja sitten siinä on vielä täplinä merkattu, että mitä havaintoja on sitten tehty miltäkin alueelta. Eli lähdetään tästä liikkeelle. 16.5. oli oikeastaan se ensimmäinen superipäivä. Ja sekin oli sillä tavalla, että tuo marginaalihan tuli silloin vasta aamulla. Joo, nämä on se nimenomaan niitä versioita, joka on se viimeinen ennuste, mitä mahdottaa. Tai joissain tapauksissa sen edellisillan, vaan kahden viimeisen päivityksen ennusteet. Tässäkin nähdään, että kun meidän lennot oli silloin tuonne Austin ja me ollaan tuolla Texasissa ja tuonne New Mexicoon on mahdollisuus jotain tulla, niin sinnehän me sitten mentiin. Ja se osoittautui itse asiassa hyväksi ratkaisuksi, koska SPCkin tuo mainitti sanallisessa ennusteessa, että siellä oli mahdollisuutta vaikka tuulen puustille sun omille muille. Mä oon linkittänyt tähän sitten nettisivuilta noita materiaalia, mitä nähtiin, mutta tässä on esimerkiksi sieltä New Mexicosta, missä me oltiin. Se oli aika myöhäis iltapäivän illan yön settiä, niin New Mexicohan on alueena sitten esimerkiksi kasetuksen ihan mahtavaa, että siellä on oikeastaan pelkkää aavikkoa. Sä näet sieltä vaikka kuinka pitkälle eteenpäin. Ja siinä oli ensimmäinen seinäpilvi, mikä sitten näkyi sillä reissulla. Siellä oli pari, oliko siellä 2 vai 3 superia, mikä sitten 2 siinä ainakin oli. Tuo oli kuoleva tuolla. Oli left split tuolla, mikä menee tuolla oikealle. Täällä yhtäämistä seurattiin niin kuin myöhän asti, mikä se vasaran näköinen siellä oli. Sitten se kuoli pois ja se kyllä tämä yhä salamointiakin jonkin verran aattoi. Se oli semmoinen niin kuin aloitus, semmoinen kevyt aloitus. Aloitus, millä saatiin hommaan ihan hyvin käyntiin. Mutta sitten oikeastaan toi... Tämä oli sitten se alkupätkän paras päivä ja henkilökohtaisesti musta tämä oli koko matkan toisis paras päivä. Eli siellä oli nyt merkattu sitten 2 aluetta, missä paikalliset kovasti hinkus tänne, kun täällä oli triple pointti. Ja me oltiin valmiina sitten täällä sen viimeksi jonkin jäljeltä täällä etelässä, koska tämä etelän alue on todennäköisemmin vähemmän liikenneruuhkainen, niin kuin tässä aikaisemmin puhuttiin, niin me sitten suunnattiin sinne. Tässä oli nyt sitä trial-settiä, mistä Jarkka puhuu myöhemmin. Tässä oli nyt yksi esimerkkitapaus siitä. Että ainoa ongelma oikeastaan tuo Etelä-Texasissa on se, että se tieverkosto on aika semmoinen haastava, että siellä tosi, tosi vähän niitä teitä. Eli se pitää aina se tieverkosto ja settiin pelattuna ottaa huomioon. Ja puhelinverkko kanssa tuossa lännessä se. Joo, puhelinverkko on yksi, eli meillä oli AT&T:n liittymä, niin lähden tällä kasella, niin siellä tietyissä paikoissa oli katvealueita. Sitten kun siellä on Tornado maassa, niin sulle dataa, niin kyllähän sitä vähän täytyy katsoa, mitä tekee. Toi Etelä-Texas on ehkä sitä pahinta aluetta. Kansasissa oli jotain paikkoja, missä oli sitten datavapaata aluetta. Mutta niin kuin tuossa näkyy, niin 3 superissa mulla on kaukainen Tornado, rakeet, monta seinäpilveä, pyörintää, reissun, kuin maapallut. Eli käytännössä me oltiin sellaisella ainoalaisella päätteellä, mikä se on. Siellä oltiin, me oltiin sitä pitkin. Ja ne kaikki tuli sitä päätiä linjaa suoraan, että kohti ja meidän nokareista meni vähän koilliseen. 3 superia, niin se onnistui kyllä hyvin tämä. Katsotaan. Niin tässä oli sitten, kun me lähdettiin kohti sitä ennustettua settipaikkaa, niin tässä tuli ensimmäinen vastaaseen ensimmäisen superin alasin. Eli Jenkeissähän on alasimmat yleensä osavaltion kokoisia, niin kuin myöhemminkin tulee esiin. Niin tässä näkyy sieltä vähän autereisen ilmansijasta, kun se lähestytään se superia. Sitten päästiin tarpeeksi lähelle, niin siellä alkoi sitten näkyä seinäpilveä. Seinäpilveä myös siellä. Ja tosi hieno tuosta rakennetta tuossa superissa, että ja sieltä se seinä vähitellen nousi meitä kohden. Tästä on sitten video ehkä, näyttää sen parhaiten. Siinä on se sen alasinta lähtee tuosta sen superin, niin
Jarska sen ikkunasta muistaakseni, niin sanoitko sen äitsän? En mä edes äänny sitä. Niin, mutta mahdollisesti. Niin, mutta en mä sitä mitenkään toistetta. Tää 30 minuuttia me ehkä myöhästyttiin sitä niin tuosta pikkusen aikaisemmin lähtien. No sitten kun me oltiin tässä kohtaa, niin tuosta alasimesta alkoi tulee jonkinlaisia rakeita, niin me sitten ajettiin sitä tielinjaa pikkasen eteenpäin ja alettiin odottelemaan sitten siinä yhdessä paikkaa, kun se setti sieltä tulee vähän lähemmäs. Ja sitten se alkoi nouseen sieltä vähitellen. Tellen, niin sitten se seinäpeli muuttui aina paremman näköiseksi, mitä katsottiin. Ja hirveästi muita paikallisia siihen, mutta aika rauhassa saatiin tääriksi tehdä, mitä sieltä nousee. Tuossa jonkinlainen sitä panoraamasta mä en saa tehdä selvää. Tuossa on tuossa toinen panorama, tuossa, missä sitä nähdään. Ja näitä meni näitä supereita, kolme erillistä supereja jonossa tässä peräkkäin meidän editte tuosta sitten. Ja tosiaan tuolla, mistä ne tulee, niin sinne ei oikein mennyt minkäännäköistä tietä. Tänä tienpä varrella me ollaan, niin se on sitten oikeastaan länsi-itäsuunnassa ainoa tie, mitä pystytään liikkumaan. Koska en kesänä, kun sä vuokrautuvat liikkeellä, niin jos sä menet hiekka teille, niin vuokrautun nollama vastuuhan kumoutuu siihen. Elikkä se on silloin vastuussa täydestä auton arvosta, eli siellä ei kannata lähteä sitten hiekka teille vuokrautua, vaan pysyä näillä päällyspyydellä teillä. Ja se oli myös meidän tiedossa, ja toinen mikä oli meidän suunnitelma, että me vältetään rakeita, eli vaikka ne nollama vastuu on, mutta sitten selvittelyn ja rakeitprojektivojen kanssa siellä ei ole välttämättä se, mikä me halutaan käyttää aikaa, niin tämäkin heitti sellaisia kolmen tuuman rakkeja. Tämäkin heitti kolmen tuuman. Tähän tuli sellainen kaveri jostain Filadelfiasta, kun mä juttelin, se tuli just tuolta alta, niin se oli saanut siellä lasinsa hajalle. Hänkin alkoi selvittelemään vakuutusyhtiön kanssa, että mitä tehdään. No, tästä näin tietysti vielä eteenpäin, kun se lähestyi meitä. Ja sitten siihen tuli muutama autollinen taas paikallisia. Ja tässä on ehkä esimerkki, kun puhutaan sitä RFD-katista. Clear-slotti tai RFD-katista. Kumpikin termi käy. Minäkin siis opin tämän asian niin kuin käytännössä. Eli tuohon Superin systeemiin tulee reikä, selkeä kohta, josta se alkaa mahdollisesti tekee tornadon. Ja sitten se viereen se tekee sadejuovat, josta sataa vettä. Ja sitten vielä tässä se alkoi pommittaa tänne oikealle puolelle. Tänne ei sitten positiivisia maansalamata siihen. Alkaa sen olemaan matkaa. Joku maille. Ei siinä kauhean tehtävä. Alkaa arvioida, että on ahdikkoa. Matka on ollut, mutta heittää poli. Mikä on sitä videoa tässä? Voi olla 10 kilometriä matkaa, mikä näyttää nimenomaan. Tai mitä kiintopistettä. Tuossa on jotain video. Tuohon se tekee sen selkeän aukon. Sitten sen tornaan voisi tehdä, kun otetaan pyöriä. Tälle tekee sitten sadejuomat. Sadejuomat ja kuvataan, kun paksutaan niitä. Saa ja sen natulle lähtee kiertämään tuosta takaisin tuolle takaisin päin. Joo. Bear Gate, jos oli kyllä sätteri. Tämä oli kyllä siis, vaikka tästä ei mitään tornadoa siis nähty vaikka se oli sellainen havaittu, ja paikallisten mielestä välttämättä tämäkään ei häivytti ollut. Kyllä tämä meillä oli ihan erinomaista tavaraa. Ja tuossa taitaa olla vielä vielä siitä aikaisemmin, kun saa tulla seinän pilkiä. Mutta mennään eteenpäin, jota on vähän aikataulun kiinni. Sitten kun me tuosta mennään eteenpäin, niin seuraavan päivän setti oli sitten, katsottiin, että kun tämä edellispäivän alue, mitä me äsken katsottiin, niin siirtyi tänne itään, ja täällä idässähän on sitten ihan hirvittävä puurännia jo. Ja se puurännissä kasettaminen ei sitten ole se, mitä me halutaan. Ja pohjoiseen oli kuitenkin ennustettu ihan hyviä olosuhteita, niin me tehtiin se siirtymä tuonne Oklahoma-alueelle. Ja siellä ehkä näkyi sitten tämän matkan aikana, mitä mä tykkäsin, niin kukkosviljely, jossa oli vähiten mitään mössöä tai mitään ylimääräistä auteretta edessä. Se oli tosi puhtaalla taivaalla oleva setti, mitä siellä oli ja sitten on tossa sitten maassa. Eli aluksi me oltiin siellä, kierreltiin, ja siellä oli kolmekin superia taas liikkeellä, mutta ne vähän pakeni
hakemin sinne kauemmas, mutta sitten tää illan viimeisin setti, niin auringonlaskun lähellä, niin se oli sitten kyllä tosi nätin näköinen se superi, että se muodosti sinne komeen vyöryn ja sitten alkoi tuollaista punertavuutta tuonne auringonlaskun yhteydessä. Ja sitten kun täällä Pohjois-Lahmassa, missä me oltiin täällä lännempänä, se voi vetää oikeastaan viivan siihen Oklahoman keskelle, että oikea puoli, itäpuoli on ränni ja vasen puoli on tämmöistä peltoa. Niin täällä on sitten hieno näitä kuvailla ja katsellaan. Siinä oli ihan hienoa väriä, mutta siinä oli ihan hyvää muotoa siinä pilvessä. Sitten se alkoi heikkeneen, niin kuin tuommoinen iso kone heikkeneen. Tämä sama on nähty Suomessakin, ja sitten se irtautuneen rulla, joka lähtee tulee sua kohti monesti. Ja sitten se kuolee se. Kuolle se uppos pyyhi pois. Kestävä. No sitten oli tää high risk high boost, eli tätä kohkattiin nyt Suomessakin tätä päivää, eli ihan valtavat ennusteet Yhdysvalloissa, että mitä ne puhuisi, että joskus Timmerikin viittasi, että joskus 2000 jotain oli ollut vastaava mahdollisuus, eli ihan järkyttävät arvot, ja sitten siellä jopa vähän tuli semmoinen, kuuntelin sivusta, että mitä tästä nyt tulee, kun nämä paikalliset bongerikin vähän ajattelee, että kuinka vaarallinen tämä tilanne on huomenna, että arvot on niin hirveät. Mutta olin kyllä kuullut Jarskalta ja muuta aikaisemmin, että monesti tämmöiset päivät on sitten niitä, jotka kaikki pettyy. No okei. Täällähän on hienosti kartalla merkattu, että mitä meinkin tässä kaseaikana, niin siellä on eniten torna. Okei. No jos sun tarkoitus on se, että sä haluat sen torkan juureen mössön keskelle, niin tää on ehkä sulla hieno päivä, mutta sitten kun tässä on ihan valtava kosteus ja valtava autere tänä päivänä. Meidän täytyy mennä niin lähelle se tornadokin, mikä me nähtiin, että tulla aivan vieressä. Tätä autereen keskeltä jotain nähdä. Tosiaan koko kohkaus oli, että kovin auttaisi aitoihin. Me sitten otettiin nää Texasin pellot, missä me oltiin aika lähellä valmiina, niin oman turvallisuuden kannalta tämä eteläosa kohteessa. Tämä me sieltä jotain nähdään. Niinhän me nähtiin, niin minäkin näin sitten sen elämän ensimmäisen tornadon, mutta se oli sitten vaan tornado. Sitten muuta paremmin sanoi tuossa, että nähdään kuvassa, että me ollaan täällä Texasissa pikkuilla munkin pannu vähän. Paduka. Se oli. Joo, niin tuollahan se näkyy. Ihan selvästi, eikö? Mutta kuten huomaatte, niin saako tuosta mitään selvää? Eihän tuohon ihan hirveän matkaa ollut tuohon tornadoon. Niin, tässä on se kissahirileikki siellä rakenteen kanssa. Ne. Tuossa lähtee, kun mä tarpeeksi lähellä, ettei tuu lommoja. Mutta täällä on ihan hirvittävä autore koko ajan. Toivuaan lähemmin illalta, palaan siihen kohtaan. Tässä on nyt sitten tornadossa. Siinä se ensimmäinen on tuo. Jee. Siinä se ja hirveätä suttua on. Ja sitten nämä paikallisilla... Ei iso ollut tuon, kuitenkin tuon. ...innoissaan tämmöisestä näin. Siis mä en ollut innoissaan. Ja mulla oli vielä... Mä tulin flunssaan. Nouset autosta luottuun. En mä nouse. No niin, kun oltiin tuossa tienristeyksen kovaa, niin ettei se joku tulee autolla, niin ei pidä. Sitten mä olin vielä kauheessa plussassa tänä päivänä, että se oikeesti otti päähän vielä enemmän tällainen suttu. Päivä oli sinä päivänä. Meitä päivässä oli niin koulua. Tämä oli nyt ensimmäinen tornaa, mutta tämä oli tämmöistä kuin päivää, just niin kuin mä mainittiin alussa, että olisi lainankäkään missi tänä päivänä, kun oltiin 30 mailin päässä tai kilometrin päässä sitten Magnumin tornaamossa, niin mitä väliä, kun se olisi ollut tämän näköinen suttu vastassa ja sitten olisi taas pitänyt tältä suttuvideoita paikallisilta siellä netissä, että niitä mitä siellä oli. No mä sitten kierreltiin ja kaarautin siellä pitkin ja yritettiin kasettaa tätä myös, mutta lopulta todettiin tämmöinen hotellille lavokkiin. Tätä etelästä nousi taas uutta settiä, että saatiin jotain myös alamottia illan aikana. Mä en yrittänyt kuvata tässä, koska tää oli niin flunssainen olo ja oli kuumettakin tälleen, mutta täällä on hieno tunnelma, kun siellä kojotit huutaa ja jotain, että nyt on eläimiä, mitä siellä jotkut... Sammakoita oli hirveästi. Se oli hirveä tuluva. Tämä on kännykällä. Saako sitä mitään siellä? Kyllä. Noi on ufoja. Sitten se oli se paras, missä myös kun semmoinen kojoutin puhuttiin
tuota heinäsiirryötä, kaikki mahdolliset olis jäänyt. Tämä päiväni oli kyllä mikä oli. Ja sitten kun mennään jenkkiläiseen perussettiin, suomalaiset perussettiin, tämä oli aika hyvä päivä siihen, että tässä oli näitä erillisten päivän settien myötä, niin tämä alue täällä, mitä jo muutenkin tosi ränninen ja puinen, missä on toki jo pelto eikä tuossa kuva, niin täällä oli vuosikymmenin isoimmat sademäärät, eli siellä ihan valtateitä lähellä, kun oli vettä ja teitä poikki, niin ei meillä ole mitään järkeä lähteä sinne sitten, muutenkaan sinne haluttaisiin. Tässä yritettiin keskittyä alueelle, jossa ei olisi meillä mitään vaaraa, jossa olisi sitä peltoa. Me otettiin tuo lännempi vaihtoehto, missä sitten saatiin. Mutta tuo SBC oli nyt vähän epävarma, että kuinka pitkälle tänne Oklahomaan se tulee. Mutta malli näytti, että täällä on hyvä mahdollisuus, niin me otettiin sitten se vaihtoehto myös. Ja sekin oli ihan hyvä, koska lähdetään liikkeelle. Siellä oli taas Superia. Superia alkoi kehittyä siellä Oklahoma pohjoisosassa. Siellä alkaa näkyä pikkasen näkyä. Tästä tuli raportti, että pyörivä seinäpilvi. Seinäpilvi, mikä me nähtiin tuolta alta. Ja sitten kun tämä ensimmäinen solu tästä niin vähän kuoli, sitten me lähdettiin vähän sinne kohti pohjoista koillista, jossa kuplinta oli ihan nättiä. Mutta tässä oli sitten se ongelma, kun Tuusan kaupunkille se, missä ne todennut setit siellä lähellä, ja siellä oli sitä vaaraa sitten siihen tuluvaa, ja sitten siellä ränniä, niin me katsottiin se alue, minkä niin koillispuolelle me ei mennä. Mentiin niin pitkään, kun oli turvallista. Mutta kyllä silläkin alueella alkoi sitten ihan hyvältä näyttää, kun päästiin lähemmäs, että siellä oli ihan vyöryä, ja sitten tuolla jonkinnäköisen seinäpilveä. Seinäpilveä tuo oikealla, sitten se alkoi pyörin aika pinhasti tuossa kohdassa. Oltiin siellä puolella, liippu tosi nopeeta, että tohon me eka meinattiin parkata auto tievarkoilta jarskasta, älä aja siihen turhaan, että siinä on aika paljon vettä. Siinä näkyy vähän inflow-teiliä, niin näkyy tuolla oikealla. Ne oli ihan komeen näköisiä. Ja sitten kun tää karkasi sitten vähän pois ja sitten se alkoi kuplin uutta, mutta tää kuplinta on sitten sillä tavalla, joka ei sitten ole enää meille turvallista, ei ole kiittetty lähteä pidemmäksi sinne perään. Mutta tää on ihan nättiä tää kuplinta, mitä siellä ja ne supereissa on. Tää on ihan komeen näköistä ja tietenkin aina livenä se on parempaa vielä. Tuossa on itse asiassa yksi video, kun me lähestytään sitä päivän parasta. Otetaan nyt se. Tähän kuin poliisen. Siitä on aika paljon. Kyllä niin ne pysäytettiin myös kaupungissa, kun Jaskoi jotain olemattoman mailin ylinopeutta. Ne etti jotain pahoja poikia sitten. Sitten pysäytettiin ja valot kyllä kuin pimeässä. Ja se poliisi sitten kattoi ikkunasta ja sanoi heti, että you are not bad guys. Näki meidän naapurista. Olemme tullut kilttejä suomalaisia, mutta siinä ei varmaan ole. Kyllä me nyt siinä paperit esittää ja sitten kun ne kuulee, että mitä tehdään, kuvataan myrskyjä, niin ne yleensä innostuu juttelemaan kaikista omista kokemuksista. Poliisit siellä on ollut ainakin, mitä mä oon nähnyt nämä ja Jaskan ja Tervetuloa. Tuolla oli tosiaan pientä pyörittää tuolla sivussa. Katkaistaan tää video. No näkyy tuolta mun Jeffolle galleriasta nämä kaikki, että siellä on sitten tuonne kattoa. Sitten tuli tää 23. päivä, eli tämä jäi mieleen sitten reissun parhaasta yösalamoinnista. Sitten päivä oli tosi mössönen ja ei oikein saatu mitään päiväjutuista aikaa. Ajettiin tietenkin taas se paljon. Mitä me ajattiin 500-700 kilometriä joka päivä vähintään siellä. Sitten toi eteläseti, kun ne jakso pitkälle yöhön, niin sitten kun mammatuksia on täällä on hyvä mahdollisuus nähdä, kun on osavaltiokoisia avaimia, alasimia, niin me nähtiin ihan näitä mammatuksia sen jälkeen, kun se setti jaksonkin pidemmälle tuonne New Mexicoon rajaan kohti. Mentiin kuvaan sinne yösalamointiin. Ne oli ihan hieno tämä tapahtuma.
Ekana oli ne mammatukset. Mutta nehän... Koska seuraavana päivinä oli huomattavasti paremmat mammatukset vielä, niin mä nyt sain nähdä ylitte tästä. Mutta tuossa on sitä yösalamointia sitten, joka siellä nähtiin. Se oli siellä alasin ja se sitten salamatti sieltä. Sieltä erinäköisiä versioita. Ja tää on hienoa, kun täällä on tätä aukeaa tietoa ja sä näet sitten vähän joka puolella. Tuossa sattui niin, että se on kuitenkin oikealle se paras sanoma ja raskalla taitaa olla sitten kuva, mutta mulla on nyt tuohon päättyy toi rajaus. Mutta onhan täällä Salamoinnin kuvaus mahdollisuus aika eri luokkaa kuin täällä Suomessa, että sitä intensiivisyys oli jotain ihan muuta. Mutta sitten täällä viimeisimmässä paikassa tuli hieno tuollainen pintasuhti ja vielä tuossa vähän pakenin metalli on kauas, mutta nähtiin vielä muutama salamakoto pakkoa. Mutta sitten oli se seuraava päivä, jolla todettiin, että ollaan valmiina siellä Texasissa sen edellisen yöukkosen jäljiltä. Ja taas on se SPC, ennustaa tätä perusjuttua sinne, mutta kun siellä nyt ei ollut tornaada mahdollisuutta ja hirveästi, niin tulee paikalliset siellä vielä kotiin, mutta mehän ei jäädä kotiin, koska siellä on kuitenkin mahdollisuus ihan mihinkään vaan meidän. Nähtiin siellä siis nyt ne reissun komeimmat hammatukset illalla ja sitten vielä toi supersysteemi uudelleen järjestäytyi. Siellä ihan nätisti mulla on tossa sitten materiaali. Niin siinä taas on vyöryä, seinäpilveä, mikä siinä on kokeilittu. Tämä oli nyt se, missä minä opin sitten sen uudelleenjärjestäytymisen, eli se niin kuin hyppää niin kuin pykälään tänne meitä kohti se seinäpilvi ja alkaa sinne pyöritinhasti, että näiden kanssa saa olla kyllä tosi varovainen. Jarska varmaan kertoo sen teoria tuossa, tämä on joku suhde. Ei, jos sitä. Sitä ehkä enemmän, se on. Uudelleenorganisoitu. Se on uudelleenorganisoitu, se on itse suomalainen käännös. Tuossa Jarska juoksee kuvaan sitä. Tämä oli aika yleistä, että meillä on aika kiire monesti, että kun nämä systeemit liikkuu aika nopeita, niin siellä ei hirveästi viittin alkaa miettiä sitten, että minkä mennään, vaan se kuva piti ottaa sinne. Hieno raivuri oli sitten siellä myös. Mutta tästä kun päästiin sitten eteenpäin ja kierrettiin ja illalla sitten nähtiin näitä alasimia, niin nämä mammatukset olivat kyllä tosi nätit, mitä siellä oli sulla näkyvillä. Siellä oli puoliteksas ja tämä alasin peitti sillä tavalla, menisin tämän tuonne Oklahomaan. Harvinaista, että tarvitsee kuvia hirveästi rääkätä, että niistä saa hyvä. Ei. Ja tässäkin on esimerkiksi kännykkäkuva, jonka väritasapaino ei riittänyt, että se väkisin teetti sitten tuohon. Paikallisille tämä on ihan perussetti, että eipä ne paljon välittänyt näistä hammatuksista, mitä me täällä ihmetettiin. Kattovat vaan tienvuorosomille autot, että pitää nämä huut täällä. Me kuvataan mammatuksia siellä. Kun mulla on video sitten musta oikein. Tuossa on sitten ekasta setistä yksi video. Siinä toi mikä ääni kuuluu taustalle, se on juna, joka menee. Ja se ei ole tornaadossa. Siellä oli ihan hienoa kautta, että se paketti kasvaa kaupanassa. Sitten tuossa on toi. Tuossa on toi sitä mammatuksesta. Sillä taaksekin voi niinku katsoa, että joo, saa vaan sille jotkut pitkät. Voit käydä tämän välein itse ympäri, niin sä näet joka puolella mammatuksia. Ne on ihan järjettä. Siinä vaan maskuja mammatuksia täällä, että kamera perustelee. Siinä meni raportti ja WhatsApp-ryhmään. Joo, tämä 25 oli sitten semmoinen paikka, että tuolla ennusteessa, että tänne syttyy valtava järjestelmä, mutta se menee ihan heti mössöksi. Eli jos me halutaan jotain nähdä, vaikka tämä on alkuvaiheen supereita, niin mennään tuonne kansallisen puolelle. Koittaa niitä settejä. Tosiaan se meni ihan ennustuksen mukaan, että sieltä nousi se valtava mössöalue. Ja me oltiin siellä etupuolella sitten. Me nähtiin sadeseinä ja rakeet muutaman kilometrin päästä. Tämäkin oli näin suomalaisena ihan nätti päivä. Tossa oli se superi, mikä sinne etupuolelle syntyi.
syttyy. Siellä näkee kyllä rakeita tulee tuossa vaiheessa. Tuossa kovasti syötä. Tämä oli oikeastaan pahin liikennetukka, missä me oltiin sen hairispäivän lisäksi. Oli yhdellä alueella vähän enemmän autoja, mutta päästiin tosi helpolla. Että ei ollut musta autoista ja hirveästi. Tuossa on muutamia sosiaali tuttuja henkilöitä kävi nopeita jutulla, mutta muuten me oltiin aika paljon siellä taksia. Tuolla ne rakeet tulee pari tuntia päästä. Nämä tyypit halusivat ottaa rakeet autoihin, niillä paikallisilla Et sä oot ollut sitä, mekinhän käytiin katsomassa niitä rakeita. Me käytiin, mulla on kuvat tästä. No niin. Mä ajattelin, että oli mennyt tästä ylitte, me käytiin niiden rakeiden. Tossa on niistä rakeista kuvat, ton kokoisia siellä tuli. Että olisiko meidän kämpi kestänyt? Kyllä nyt on olisi kestänyt. Taas me sinne voisi mennä, mutta ei viitti ottaa riskejä. Mutta mennään sitten tuohon. Sitten niin kuin reissun parhaaseen päivään. Tämä oli lähtötilanne se, että me oltiin tuolla Coloradon rajoilla, koitettiin ekana saada tuona päivänä jotain aikaa, mutta kovin mössöiseksi ne meni ja lähdettiin sitten siirtymään kohti etelään, kun se Arska lumasi sitten datasta, että se New Mexicon perällä, että se yllättävänkin lännessä syntyy jotain ja se näyttää olevan niin kuin puhdasta aluetta, kun siellä ei toi mössö, mikä on tuossa Monterey-alueella, niin on niin paljon tiellä. Ja sitten me mentiin sinne New Mexicoon, siellä sitten osui aikaisemmin kokeilu, niin siellä nähtiin se reissun paras tornado ja kaikki mahdolliset lisukkeet, mitä siinä on. Mutta tässä on jatkuu vielä sillä lailla, että kun se superi tänne kehittyi tänne New Mexicoon tienoille, niin sitten me lähdettiin niin kuin vähän pakeneen sitä, kun se kehitti niistä sitten lineaarisen järjestelmän, joka olikin sitten kolmen osan valtionlevyinen näin. Sitten meidän pitäisi sitä mennä jotenkin pakoon, tuli pimeä ja meidän pitäisi päästä jotenkin modellille sieltä, niin siinä me oltiin vähän vaikeuksissa ja sitten tuossa materiaalissa. Että nämä yölliset järjestelmät sitten tuo Jenkeissä ja tämmöisellä hoimalla, niin ei sitten ole aina niin helppoja suorittaa. No tuossa oli se alku, me aloittiin sellaista paikasta kuin Springfield, Colorado. Todellinen tuppu kyllä, ja siellä oli. Niin. Siellä oli aluksi päivän ensimmäistä settiä ja siellä oli tuossa oltiin muutaman kilometrin päässä sitä rakeista, mitkä meni ja sitten ajettiin niiden jälkeen, niin se oli tietää rakeita, mutta muuten tämä Coloradon kansallisen puoli oli aika mössö, niin me lähdettiin sitten ajan sitten sinne niin Meksikoon kohde, missä oli puhtaammin taivassa, ja sitten alkoi tulee tätä sinne syntyneen superin alasinta vastaan, ja sitten siihen alasin meillä on tämä vammatukset, ihan näitä. Ja sitten se alkoi sinne tekemään seinäpilveä vähitellen, mitä me sitten siinä seurattiin jonkin aikaa. Kunnes sitten otettiin vähän etäisyyttä, kun sinne alkoi tulee tornado sitten, mitä me sieltä nähtiin. Toinen solun takana, joka vuorosti. Joo, se oli aivan selvää pyörimistä tässä kohtaa sitten. No tosta se mennäkin aika hyvin, mitä siellä oli. Sitten me jatkettiin sitten vielä eteenpäin sen edellä, kun se tuli koko meitä kohtaan. Tässä tuli taas se, että nyt minä sanon uudelleen järjestäytymiseksi, niin se tapahtui tässä taas uudelleen. Mikäs tämän kaupungin tuli? Oli Clayton. Clayton nimeksi. Sen ihan päällä melkein vieressä tapahtui se uudelleen järjestäytyminen. Ja siinä se teki sitten sen parhaan superimuodon, mitä on sitten täällä mahtava. Tässä on sitten tosiaan nyt, tässähän se ei näy, mutta se tornado, mistä todennäköisesti ei ole kellään muilla materiaali kuin meillä kahdella. Joo, se on näkyy tosiaan videolla sitten, mutta se oli ihan nätinäköinen. Ja tämä sitten salamoi sillä lailla, että salamoita me ei nähty niin kanavia, mutta tämä välkkyy tämä koko järjestelmä täältä ja kilvisalamoita jonkin päivä. Mutta katsotaan se kana tuosta. Se on aika harvinaista tuolla saa semmoista tornadoa. Tuossa on nyt aika sitten. Me oltiin noin aika kaukana sittenkin, mutta se oli selkeä. Täällä ei kyllä hirveästi muita pokereita ollut, kun kaikki oli siellä pohjoisessa. Suurin osa jäi sinne pohjoisella. Pohjoisella me otettiin täältä, täällä oli ihan yksittäisiä tyyppejä. Tästäkään tornadoista ei kyllä materiaalia. Varmaan tuonne soluun matkaa joku 40 kilometriä. Tässä on
Valtavaa pyörittää seinäpylviä. Tornadona. Tää on aikaisia täällä taas tehdään. Täytyy tästä lähteä kohta eteenpäin. Mä olen jo tässä. Heikoin kohta. Ja me tällä sitten vaan lähdettiin, kun ei meillä ole mitään muuta vaihtoehtoja. No meidän sitten lähdettiin etelään ja ajauduttiin semmoiseen oklahomalaiseen pikkujoukon kuin Gaimon. Sitten siinä tuli tommonen paikallinen stormtrackerikin siinä pihalla. Sitten näytti datasta ja hyvältä, että tästä se menee heikompana yli ja mä menin sitten vessaan käymään siinä. Ja olin siellä varmaan kuin 10 minuuttia ja tulin pahalle pihalle. On varmaan semmoisen yhden kuin auto. Tulin sitten pihalle, niin sinne tulee ensin tornadosireeni, että huusi tuolla kaupungissa. Ja sitten joku paikallinen äijä tulee samalla vastaan, että there's tornado the ground, ja juoksi ympärinsä sinne. Mä sitten kämri oli hävinnyt parkista, Jarska oli jo nokka mennä suuntaan täällä, jossa on takana. Mä sitten hyppäsin vaan nopeeta sen kyytiin, ja nyt lähdetään äkkiä. Äkkiä sitten pakoon tätä olettua tornaa, kun nämähän on näissä lineaarisissa järjestelmissä, tekee siinä kärkeen niitä tornaita, jotka on ihan jotakin sekuntia vaan maassa, kun pimeä, niin se on tosi vaarallista, kun niitä ei tietysti yhtään tietää, mihinkä ne tulee. No me lähdettiin sitten pakoon sitä ja Jaska ajoi sitä jotain 130, ja järjestelmä tuli 150 perässä, niin me päästiin tästä pakoon. Sitten me mentiin sellaiseen paikkaan kuin Hooker, ja siellä oli huoltoasema, jossa siinä jyräs meidät sitten ylitte. Ja sitten siihen perusti pussi huoltoaseman viereen järjestelmästä, perutti sen pussin viereen, niin kuin, että se pussi on suoja. Ja tässä syöksyvirtauksessa, joka nyt oli onneksi vain syöksyvirtaus, että siellä oli data näytti, että siellä olisi tornado voinut olla, mutta tuskin siellä oli. 32 metriä sekunnissa. Ne ei ole. Mitä? Pussin katolle, sitten huoltoaseman katolta, yksi antenni kaatui tuossa tuulessa. Se oli meidän suojana sitten siihen. Tuo auto heilahtaa tossa, tai kuvaus vähän. Aina on heilu pitkällä. Tää oli ehkä se epämiellyttävin kokemus tuolla matkalla, kun ne pimeänä ja syöksyvirtaus. Tuo on tosi niin kuin epävarma olo, että mitä niin kuin. Siellä oli yksi video vielä. No jatketaan sen verran, että me tästä sitten, tästä tapahtui vielä semmoinen ihmeellinen asia, joka ei meilläkään ollut oikein selitetty. Eikä ollut sää valleillakaan sitä mitään. Eikä sää valleillakaan. Tää on nyt mennyt tää lineaarinen systeemi sitä yhteen ja me lähdettiin takaisin hotellille sinne etelään. Siellä syntyi uusia supereita siellä perässä, tai pitänyt syntyä. Sitten me siellä odotettiin sen ekan superin takana, muutaman kilometrin päässä se meni rakeneen ylittäin ja sitten me mentiin pujahtaa seuraavan superin välistä meidän hotellille ja oltiin sitten ihan tornadovaara.
Siellä oli tornadot maassa, ainakin siinä toisessa. Tornadot oli maassa siellä pimeässä, josta mietit yhtään missä ne oli, mutta se oli kyllä kans aika leikkimistä silloin. Ei tää nyt näytä tota. No se olisi ollut vaan sitten syöksyvirtauksessa vielä pidempi kuin versio, mikä siinä oli. Jos ei tuolla netti toimii, niin sen saa varmaan nähdä jos. Siellä on tuossa on se sivu, mistä ne näkee tuonne gallerian maan, että kaikki laittanut. Sieltä mä niin näytin, mutta kuva ihan ensin kerro sitä totuutta, mikä on niin siellä paikan päällä. Se on kyllä tota... Ja näistä tämmöisistä herätekateista ja kaiken maailman horssuista sun muista, niin kuin paikallisia termejä tuolla, mitä me Suomessa ei kauheasti puhuta, niin ne oppii parhaiten just tuon paikan päällä, kun näkee mitä ne käytännössä on. Sitten taas niin kuin tämän näköistä superia, mitä tässäkin on, niin kyllähän Suomessa nyt 2010-2008 on tämän tyylistä näkynyt 15 kilometrin tohtia vaikka. Niin kyllä, että Suomessakin joskus on mahdollisuus nähdä, mutta on tämä kerran 10 vuodessa tapauksessa. Nyt sen ennen taisi tulla takaisin nyt tänne. Tämä on se, että saa mitään erikoista, että on ollut syöksyvertaa. Tuossa vaan erittäin seuraa, että nyt muuttuuko tuo suunta jostakin, että jos niin suoraan menee puolet päin, niin on turvallisella, mutta jos tämä tulee vaikka pisara nyt tekee kohti tässä läntäkkä, niin sitten pitää vaihtaa paikkaa. Ei, niin ei ole. Pyörittää sitä kyllä. Mutta kun me täällä katsotaan tämän mipsiä, vaikka joskus kirjoitetaan, että se ei pidä paikkaa, niin ihan samalla täällä vaan, että ei tämänkään jälkeen sen, jos se voi näyttää, niin mikä sää on. Hanne tuli ihan tyhjästä silloin. Tämä oli kyllä ennusteessa tämä lineaarinen järjestelmä, jossa oli päiväisesti. Yhä jutusta meillä ei tarvitse video, mä tiedän kun Jaskola video. Mistä? Siitä yhden niistä kanssa. Oon mulla. Mä muistaakseni ajoin siinä, että mä... Se on pitkä bus. En oo sitten siitä materiaalia itselle saa. Tää tosiaan itekään koskaan saattaa kolmia kymppiä aina ja pilipe alle. Semmoinen. Tosiaan kuka sinne meneekään ikinä kasettaa, niin nää työlliset järjestelmät. Mitä Jaska näytti sitä yhtä tuossa eilen, missä se oli sumussa kasettana sitten jossain muutaman kohdalla. Mä sen jotenkin